Terve kaikille, mä oon laivatietäjä kai. Nyt ollaan metallin paljastimella uimarannalla. Täällä paistaa aurinko tosi kirkkaasti ja aloitetaan kohta, mutta mä näytän yhden jutun eka. Elikkä tässä. Noniin, vihdoin mä sain. Tää on CF Moto Ghost. Mikä se nyt oli? Ghost Terrox 400L. Ja tässä on takaboksi ja ikkuna tai tuulisuoja mikäli tällainen. Tää on rajoitettu 40, koska mulla on traktorikortti, eli ihan vinkkinä, että jos haluatte mönkiä ja haluatte mennä 60, niin ajakaa toi mopoautokortti, saatte ajaa 60. Mutta ei kai muuta, lähdetään etsiä. Toi etsii jo. Joo, oho. Se on toi eka löytö jo. Pullonkorkki. Paljastin on täällä, tänne mahtuu hyvin tuonne. No niin, ja väärinpäin, niin mä tietysti. No, kaipa mä aloitan tästä hiekasta. No niin. Tää on vähän liian herkkä tää rauhallisesti. No niin, nyt se rauhoittuu. Jotain. Ei. Entä siis tänne rantaan on huuhtoutunut jotain? No niin. Kyllä siinä jotain oli kai. Mä tunsin sen. Venas nyt, miten? Mikä tää on? Joku terävä se ainakin on. Joo, hei, kiva tämmönen saada jalkapohjaa nuidessa. Ihan hyvä, että saada pois tästä. Hyvä, hyvä. Oi. Laitan nyt tohon ja haen ne sitten. Häh, ei sit. No ne. Siinä on jotain, mutta kun se ei löydy. Laitan vähän kauemmas. Tää kivi. Tää kivi on tehty. Se on tää kivi. Okei. Okay. Let's continue. Tiia on. No siinä on jotain. Noniin.
Vihdoin signaali. Tästä on lähtenyt ääni tästä vehkeestä. Sormet jäätyy kanssa. Mä tunnen sen. Jaha, foliotahan se. Mitähän se mahtaa olla? En tiedä, en jaksa selvittää. Tai roskaahan se on. Otetaan talteen vaan sitten. Noniin. Noniin. Pullon korkki. Noin. Joo. Pikku tuulenpuuska tähän väliin. Mä tuun tähän kuvaan, kun mä ite löydän mitään. Tää on niin surkee tää. Tosta. Siellä voi olla jotain näin. Ei mistä tää tuuli tuli? Joku muovikassille, onks toi sun? No ei oo enää, nyt se on luo. Ei vittu, sinne meni meidän ainoa muovipossi. Tää päällä. Kähän. Pullon korkki. Taas. No yllätys. Onks siinä muuta? Ei varmaan. Herran jumala. Mitä? Joo, alkoi sataa lunta vähän ja ei löydetty vielä silleen kunnolla mitään, niin tehdään nyt joku pikku nuotio, kun meillä on makkaraa niin eväänä, niin tehdään se nyt, kun jäätyy sormet täällä. Saadaan tulta esiin, ehkä vähän lisää heinää siihen täältä jostain. Tätä heinää vai? Täähän märkää. En mä tiedä. Tää ainakin palaa. Jaha, mä en saa yhdellä kädellä kun kamera, niin siinä on. Tollasen pitäisi syttyä, mutta tuo heinä palaa aika nopeasti. Niin. No, se on vähän märkää tähän aikaan vuodesta, kun sato luntakin äsken. Ja nyt se taas loppu. Tää Suomen sää on niin randomia. Ei perhana. Tää on taas sille jotain. Nyt se savuttaa. Niinpä niin. Noniin, laitettiin siihen pari havua. Tai kuusen neulasia. Ei kun männyn neulasia ja nyt se taisi syttyä. Kohta saadaan makkarat ja aurinko päättää taas näyttäytyä.
Tää sanoo, että Suomen sää on niin todella randomia. Täällä sataa aika isoja rakeita tai lumihiutasia. Miksi näitä nyt sitten voi kutsua? Mä laitan mun makkarat tuohon Ritelälle kyllä nyt. Siinä menee toinen makkara. Siinä menee toinen makkara. Se on ekan söin jo. Ja tää nyt oli vähän tämmönen random video. Mä en tiedä jos mä jatkan tätä jotenkin, mutta ei tästä nyt metallin paljasti video ainakaan tullut. Tai ei sitä sellaiseksi voisi sanoa. Mitä me 2 pullonkorkkia tai folioa ja tällaista. Mutta tästä tuli nyt makkaran tekovlogi. Wow.